Tein noista puista tikkuja ja nyt mä ajattelin tehdä tällaisia. Vähän noita aitoja lisää tonne, ettei hitto tuu mitään mörsykavereita enää sanomaan mulle moi. Mä en niinku oikein niinku tykännyt siitä, että ne tuli mulle kertomaan juttujansa tossa viimeksi. Niin nyt ei tuu enää koskaan sitä ongelmaa. Ei todellakaan. Näin ja sitten tonne vielä. Nukkuu noin paljon tuolla. En mä tiedä, oliko tää sitten hyvää puun käyttöä, mutta mä luulen, että ainakin on turvallisempi mieli täällä meikäläisen pesäkolossa. Missä se nyt on? Se on tuolla noin, alright. Näin. Oho, meni vähän väärään kohtaan toi yksi. Eli näin, nyt on turvattu. Mä pääsen täältä tietenkin pois tällä tavalla. Ja sisäänmeno tapahtuu sitten varmaan parkaudella. Laitan tohon tollanen noin, niin sit pääsee sitten hyppää yli. Jompit ei toivottavasti osaa hyppiä yli siitä. Eli tää on luultavasti nyt turvallinen paikka. Vedetään tästä vähän puuta alas. Ja sit käydään heittää se valkoinen villa paikalleen. Hello, hello, hyvä zombi. Mites nyt on, et sä pääsekään sisäänhän? Voi sua raukka parkaa. Valitettava. Oi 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 oi, sieltä sais tommosta herkkuu taas. Joo, no siis ei mikään ongelma. Heti kun saadaan vettä, ja täällä sataa, niin mistä me saadaan vettä? Mut siis anyway, heti kun saadaan vettä, niin on farmiainekset kyllä valmiina. Et se ei oo mikään ongelma. Mä voisin tietty nukkuu ton yön yli tässä nyt sitten. Kerran siihen on mahdollisuus. Laitetaan noi tonne. Mä vähän siivoon täällä vielä. Dodi, sehän on saamu sitten. Uusi ihana aamu ja lähettää tota noin viemään tätä villaa. Meikäläinen nukkuu yön yli ja... Kyllä, nukuin yön yli. Kerrankin. Se on hyvin harvinaista, kun meikäläinen tajuaa nukkua. Ei hitto, tuolla on bitch. Niitä ei saa millään hitto telotettua. Mulla ei oo tota noin... mitään pitkän matkan asetta tässä näin, niin noin bitchit on kyllä tosi... vaikeita tapettavia, ja kuten kuvasta huomaatte, niin meikäläiselle ei oo edelleenkään sapuskaa. No, mut mä löysin kyllä tota noin munan tuolta noin. Tuolta. Kanalasta, kyllä. Eli siitä voisi hyvällä tuurilla tulla sitten kolmas kana, jonka voisi sitten syödä. Oi, sieltä tulee armorikaveri. Onneksi sulla ei ole mitään asetta kuitenkaan. Nää ei selkeästikään palaa, jos... Oi paskaa! Pitääkö niitten creepereitten tulla aina taakse? Eikä ne muuten creepereet olisi vai mitä? No niin. Otti ihan oikeas. Pakko viedä tää nyt päivänä. Mä haluan saada mun ensimmäisen villan sinne. Tadadaa! Täällähän me ollaan! Täällä ei kerrota, että tota no... Eikö joo, onhan tosiaan White Wall. Ei tollanen tohon. Tadadadadadaa! Täytyy ottaa tästä vielä kyllä screenshotti nyt sitten. Ihan vaan todisteeksi, että jengi uskoo, että meikäläinen on saanut ensimmäisen. Titti. Noinikki. Ja lähdetäänpä sitten jatkamaan matkaa. Sitten pitäisi lähteä seuraavaksi käymään varmaan tuolla. Tuo näyttäisi aika kivalta, toi linna tuolla. Oho, mä jo pelkäsin, että mä putosin. Voi huhhuh. Se näyttäisi aika mukavalta seuraavalta paikalta. Onkohan tuolla mitään? Toi ei näytä kauhean mielenkiintoiselta, kun siellä ei oikeastaan näy mitään suoraan. Se on luultavasti jossain tuolla alhaalla se paikka, minne mä haluan mennä. Mutta linna. Seuraavaksi lähdetään linnaan. Tarttin tota noin sinne jonkun verran... Mä tarttisin kyllä nyt helaa jonkun verran tässä. Se on sitä, mitä mä tarttisin. Mä kuolla kupsaan tuolla matkan varrella luultavasti, jos...
Mä en ota helaa lisää, tai siis saa helaa lisää mistään. Se on aika huono juttu. Mä en oo vittinyt tota ironia nyt sitten käyttää mihinkään vielä, koska... Tai no, mä voisin itseasiassa paketin siitä, puketin tehdä. Mikä se on? Ämpäri. Et jos jostain löytää sitä vettä, niin sit vois ottaa sitä. Montakohan palikkaa mä tonne tarttene? Ei hitto, kohta tulee nälkä. Mä en tota potaattia halua syödä, koska... voi hittoo. Mä oon kyllä niin suruissani tästä hommasta nyt sitten. Ei niin tonne noin, tuolla on toi mielestä. 37 ei kyllä varmaan riitä. Kohta rupee sattuu, kun meikäläinen kuolee nälkä. Tos kiva, jos pääsis tästä alas. Nätisti. Kuolematta. Hui! No just. Vedetäs tää nyt sitten. No en saanut paljon paskaakaan siitäkään. No. Ei me kauhean vahvasti timppas heidän elämä tällä hetkellä. Ja tuohon on jonkunnäköiset portaat tuonne. Osaanko mennä tällaisia portaita pitkin? Mä en ehkä halua edes tietää. Ei ole hyvä idea. Ootte ihan oikeas, että se ei ole hyvä idea. Mut siis... Tähän menee ihan chickenä kopla, jos mä sen näin teen. Tää on luultavasti kaikista turvallisin tapa tehdä se. Et jos tulee paniikki, niin sit pääsee nopsaan täältä haneen. Tulee tohon vielä yksi bloge. Eli tolle puolelle. No niin, nyt siitä pääsee menee. Sitten käydään katsoa. Toivottavasti täältä nyt löytyy jotain hemmetin hyvää. Se, että hitto, se tulee vihollisia päälle. Okei, hyvä juttu. Tuo kuolla kupsahti siihen. Tää näyttää ihan turvalliselta paikalta, täällä ei oo mitään. Täytyy tukki toi, ettei tänne tuukaan mitään. Mennään kattoon, mitä täältä alhaalta löytyy. Täällä on vähän liian pimeetä ehkä meikäläisen makuun. Chesti löytyy. Oi jes, eihän täällä oo mitään. Ei mitään pelaa. Oi, Iron Sword. No nyt on kyllä hyvä meininki. Tosin mä kyllä käytä sitä vielä tässä vaiheessa elämää. Siidei. Yes. Miksiköhän tuolla on tommonen kolo? Onko se jotain mielenkiintoista? Kohta tulee joku vitsi monsuarmeja päälle. Miks tossa on tommonen? Onko se alla jotain? Ei. Onhan siellä jotain. Alright, mun pitää nyt viedä nää siidit kyllä ekana turvaan. Ennen kuin mä lähden tonne. Sitä paitsi mä kuolen nälkään ihan just. Ja siellä on vielä päivä. Laitetaan tolla toi paikka kiinni. Onnes mulla on vielä helaa kuitenkin jäljellä. Tää menee nyt aika jännittäväksi tää homma, kun... Kuka mulle sano moi? Ai sieltä tulee joku jätkä. No voi... Ei oo nyt rappuset suunniteltu hyvin. No niin, hyvä. Tämä kuolen nälkään nyt just. Anteihän mä voin kuolla nälkään, tämä on normaali. Mä jää joku puolitoista sydäntä. Kaikille, toivottavasti. Sitten kun tulee joku monsun, niin ei hitto, mitä hittoa. Puoli sydäntä kun mulla jää. Älä nyt sano, että mä kuolen nälkään. En, hyvä. Puoli sydäntä. Just. Tällä on hyvä jatkaa. Thumbs up ja silleen. Nyt kun putoan pikkasen jostain, niin se on sit siinä. Se elämä. Mut siidit on turvassa. Se on tärkeintä se. Laitan vähän musiikkia. Koska nyt on ilonpäivä. Nyt bileetetään täällä. Saatiin vähän lisää noitakin.
Elikkä jos löytyisi nyt sitten vettä jostain, niin kaikki olisi. Elämä olisi aivan mallillaan. Tai laava olisi tietenkin toinen kiva juttu, niin voisin telotella noita sällejä. Näin. En käytä vielä noita loppuja sitten ollenkaan. Niin tosiaan me saatiin 2 munaa. Et hyvällä tuurilla me voitais saada kanaa aikaiseksi. Ai siellä on lisää munia. Aivan mahtavaa. Mikä kuollupees? 2 kanaa täällä onkin jo hyvä. Ei tullu mitään. Ei tullu mitään. Come on nyt! Eikä. Miksi mä vois saada lisää kanaa? Teekö mä jotenkin ton väärin vai mistä tää nyt johtuu, ettei tuu kanoja? Kertokaa mulle, miten tehdään lisää kanoja kananmunista. Eikö niitten pitäisi vaan syntyä? Vai onks niillä vaan niin huono syntymisprosentti? Etten mä nyt saa mitään aikaiseksi hittoviäkään. Siis oikeesti. Anna mulle vettä, vetch. Vetch. Anna mulle vettä. Kaikki muu niinku löytyis, mutta vesi puuttuu. Tai tietty voi kuolla kupsahdella monesti, niin sillähän se hoituu. Mä teen itsemurhan. Niin surulliselta kuin se kuulostaakin, niin nyt on aika. Hei, kato omena. Kato omena. Heitetään sekin tonne. Hyvästi julma maailma! Dodii, nyt ollaan täällä. Eli se on yö tulossa jälleen kerran ja mä otan tosta kamat, nukun yö yli. Ja sitten lähdetään sinne seuraavaan mestaan. Dori! Ja sitten lähdetään seikkailemaan. Käydään katsoa, että mikä on meidän seuraava paikkamme. Joo, farmit on kunnossa. Niin tuolla oli tosiaan toinen paikka tuolla sivussa edelleen. Tuolla missä mä kävin äsken. Siellä on toi toinen paikka. Tossa sivussa. Hello, hyvä spider! Hyvä, kun pukas just niinku olennaisessa kohdassa äsken. Just kun se oli niinku hyökkäämässä. Mut tuolla on kyllä niin helvatusti jengi, että... Mitä hittoa? Miksi ne ei pala tuolla? Ai niinku toi on tossa tiellä. Voi hitto. Onkohan tuo mitään muuta? Ai niin, siellä alla oli muuten se. Meidän piti käydä siellä kattoa. Jo, lähdetään kattoa sinne. Mitä sieltä? Mä en ottanut niitä torcheja mukaan vai? No niin joo, nähdään kohta uudestaan. Dori, täällähän myö ollaan ja lähdetään sitten kattoon, että mitä salaisuuksia toi mesta oikein pitää sisällään. Sieltä luultavasti löytyy yksi villa. Olen aika varma siitä. Lähdetään kattoon. Hakku ei ole kyllä missään ihan parhaassa hapessa tällä hetkellä. Mutta me voidaan aina palata takaisin, ainakin toivottavasti. Joku monsu sanoo mulle taas päivää tän. No joo, ei välitetä niistä. Vaan lähdetään kattomaan. Tässä on... Jaha, heti tulee tommonen. No se oli helppo kaveri. Mites muuta salaisuuksia? No mitähän? Älä nyt viitti. Olis tää vaan joku random tämmönen? Ne vetsin kartoissa on random juttuja. Onko? Pitäis mennä vielä alemmas. Ei vissiin. Ei vissiin pidä mennä alemmas. Mut siis, mitä hittoa? Oliks tää vaan muka tässä? Tuliks mä siis tämmösen ihan turhan takia tänne? Vitsi hämymestä. No, mennään hima. Ei jäädä tänne sit sekoille. No, miten hitos mä pääsen täältä ylös? Mistä mä edes tulin alas?
noin tuolta. No, vedetään blokeilla. Ei mulla on nyt parempaa juttu näille mun pääsille blokeille. No. Laitanko väärään kohtaan? Siitä vaan ylös asti. Joo ja... Mitäs on yksi täällä? Ei täälläkään varmaan mitään erikoista. Käydäs katsoa, että mitä tota noin... Tän katolla on. Mä luulen, että siellä on kans jotain kivaa. No tosta menis rappuset sinne. No mennään rappuset pitkin. Se on aina kivempaa. Okei, täällä on spaitu ja sitten enchanting table. Enchanting table kuulostaa aivan mahtavalta ja redstone, okei, kuukkisi. Hyvä juttu, hyvä juttu. Milläkään mä saan ton irti tosta? Lähtekö se täällä? Yes, yes, yes. Ja sitten mä luulen, että sit lähdetään himaan taas vaihteeksi käymään. Kyllä joku ammuskelee meikäläistä, se ei ole hyvä juttu. Vai mistä mä ton osuman sain? Vai se vaan löi mua? No niin, no, ei mitään hätää. Mennään himaan. Miten sulla on joku teleportteri täällä, ei jaksa juosta?